Kuvauksena. Okei. Nyt juodaan pissaa. Tuoretta pissaa. Pistetäänkö tää YouTubeen? Joo. Jos pistetään, niin sitten ei varmaan saa mulkku näkyä siinä. Suuttuvat siellä ja sensuroivat. No mut sen pitää näkyä, että sä kuseet ite. Että se varmasti on sitä kusta sitten. Sitä jännittää. Ei paljon. Mahtuuko kaikki? En ole ihan varma. Juot sä kaiken? No se varmaan riittää. Samaa purkki kuvaa se sitten. Kuinka kuuma se on? Mä en possaa sua ihan heti. No sen uskon kyllä. Anna pusu. Oksen. Jos oksennet, niin kuvataan sekin kyllä sitten.